Älä nyt... Mene mihinkään. Nyt kuuleeko ne mun askeleet? Pitääks mun oikeesti mennä tälleen, niinku shiftipohjassa kyykys? Sitten jos mä tapan ton, niin tuolla nurkan takana joku, joka tajuaa sen heti. Oh, come on. Hei! Vitun karvanen kari. No ainakin tähän tulee hyvin ammuksia. Ja niin joo. Noin. Kun tuot juoksee joku varmaan rynkky tai muna kädessä, se tuli mitä helvetti. Päälle, eiks niin? Nyt on joku nyt kuuli. Kai nyt tässä pelissä joku, kun Saksa tietää, missä mä oon. Vaiks täällä vaan oo enää ketään? Oltais kyllä laitettu hälytys, mutta kun ei täällä ollu enää ketään. Enää. Jännä, ei oo tullut vielä hälytystä. Ah, no nyt! Ottakaa kaikki noh! Tää oli kaapis joku! Mitä vittua? Millaisia pelejä te pelaatte täällä? Haluuks mä ylipäätään tietää? Tuo hälytys tulee menemään päälle pian uudestaan, kun mä menen tänne kikkailemaan. Niin, joku hälytys päälle. Tolle ei oo harmainta aavistustakaan, mitä vittua täällä tapahtuu. Okei. Okay.
tähän purettais granaatin, niin tuiskohan täältäkin ruumis ulos. En aio kokeilla, mutta siis... Sen yrittää välttää noita sotilaita. Sekin on vaan välillä helpommin sanottu kuin tehty. Mä klikkasin. Peli nykäs just sopivasti sillä hetkellä. Okei. Se ei ainakaan kuullut mitään. Ei kukaan oo tajun. Eihän. Mä haluan ihan piruuttani ampua sut kanssa. Noin. Tän pelin logiikka on välillä jotain aivan uskomatonta. Tai ehkä enemmänkin se, että tällä pelillä ei välillä ole logiikkaa. Oh for fucks. Tästä tulee taas tämmönen jakso, että me ei päästä niin... Pelataan joku puolitoista tuntia ja me ollaan tässä näin edelleen sen jälkeen, eiks niin? Eli jos mä ammun toisen noista... Niin kuin sille, että mä osun, niin sen se toinen tajuaa. Mutta jos mä lyön sitä, niin kukaan ei tajua mitään. Okei. Okay. Why though? Kestävä. Ei hälytystä, mä olen hieman yllättynyt. Kato, jos mä ammun ohi, niin kukaan ei kuule. Mutta auta armias, jos... Mä osun. Jos mä ampusin nyt tota, niin toi tajuais, mut... Niinku... Mä en ymmärrä.
Tuleeko sieltäkin kohta joku? Sano kaapit on kyllä ihme portaaleja perkele. Sain vielä tupakan savut puhallettua viimeisellä voimilla ulos keuhkoista. Sitten odotetaan, että tuleeko hälytys. Ei. Ainakaan vielä. Noikaan ei... Tuolla on yksi tyyppi vielä kanssa, joka ei oo tajunnut yhtään mitään. Niin, tätä mä niinku meinaan, että tän pelin tää niinku logiikka... Et mikä on stealthia ja mikä ei, niin siinä ei oo vittu mitään järkeä. Sä voit ampua kiväärillä, mut kunhan kukaan ei näe, kun sä ammut kiväärillä, niin kaikki on ok. Tai kunhan sä et ammu ketään, joka seisoo niinku lähellä sitä tyyppiä, kenet sä just ammuit. Vaikka siinä sun niinku ihan vieressä olisi joku, joka kuulis sen, niin se ei reagoi mitään, koska sä et ampunut tyyppiä, joka oli siellä lähellä. Niin, what? How the fuck does that even work? Et vähän niinku tässä menee ne kaksi tyyppiä, niin sillä ei oo mitään väliä ammunko mä ton niinku tällä vai Springfieldillä. Reaktio olisi ollut täysin sama. Et mä en niinku ymmärrä mitä vittua. Nyt jos mä olisin ampunut ton, niin mä luulen, että tää olisi ollut alertis. No ei välttämättä. Mutta sää on nyt alertissa. Kuules nyt vittu. Mikä helvetti toi hitboxi oli. Ja se, että täällä ei oo hälytystä, niin todistaa mun pointin. Ainakin mun mielestä, että tässä ei niinku oo kunnollista logiikkaa tällä. Niinku, miksi mä en sammun tällä pistolla? Mä olisin voinut hyvin ampua ton submachine-kanilla. Kukaan ei olisi kuullut mitään. Et niinku,
se, että tää pistooli on silensattu, niin se on vaan niinku for flavor. Mut sillä ei tunnu olevan niinku mitään mekaanista niinku pointtia, että se on silensattu, koska viholliset ei kuule mitään. Tai siis kuulee toki, mutta on ohjelmoitu kuulemaan tiettyjä asioita. Se, että jos sä liikut liian kovaa, niin okei, ne kuulee sen. Mut niinku... Niin. Et jos mä menisin tälleen täällä koko ajan, niin okei, mä luulen, että joku kuulis. Mä en niinku ymmärrä. Ehkä mun ei vaan tartte. Nice, double kill. Sit tallennus, koska... menee hyvin. Kumminkin tuot rupee kumminkin. Kohta taas lentelee mystisesti granaatteja, koska joku on mukaan nähnyt mut. Liikehdintä on ainakin sen mukaista, että ne tietäis, että mä olisin täällä. Eli siinä vaan patrollaa useampi. Se on, että ne kävelee useampi tyyppi vaan. Toisaalta tää on tullut 2002, niin tietenkään siinä mielessä ei... liian... niinku vihanen ei voi olla. Vaan niinku klearaan itselleni mahdollista pakoreittiä jo. Okei, tää voi olla paha. Joo, tää on... se mihin mä tuun loppujen lopuksi. Mä en ottanut tuota pois.